Oi. Älä vielä! Ei, se soittaa sen, kun se on laittanut harmaalle. Kato, soittaa. Kun se ei vielä harmaalla, niin sitten ei soita. Nyt toivon soittaa ja sitä ottaa pois. Kun se on ladannut sen, se soittaa sen. Kato, kyllä mä nyt varmaan tiedän. Hirveä kinastelu jostain vittu netistä. Niin, kun mä sanoin, että se soittaa sen. Et kuvaat sä? Video. Ihanaa, video. Hello. Kyllä on pakko näyttää tää jälkeen, se on opetusta. Sä saat sen kuule huomenna aamulla. Ei, Mä otan sun kännivaiheesta video. Tuuli on nyt aloitteluvaiheessa, että Tuuli pystyy sitten ottaa videoa, kun se on kännistä. Tää on tää aloitteluvaihe. No niin, kato nyt se on heti päälle päsmäriin. Miten mä laitan pois tuolta ääni pois jutulta? Siis sit punaisen vieressä olevat nappelut. tää on Tuuli lempibiisi. Niin, tää on Tuuli lempibiisi, ehdottomasti. Voi, se top 10. Tää kaikki biisit. Ois monta kirjoittaa kuulijat. Tuuli vaan väittää, että se vihaa biisit, kun tulee salaa yksi himasta tätä koko ajan. Mistä tulee muistaa koko ajan sama biisi? Miten mä voin osata Onko se joku kuva välillä? Linda kuvaa. Linda kuvaa. Täällä on video. Koko ajan pidä sitä, se on päällä koko ajan. Hei, mä otan tänään rinssikan. Jee! Mun kamera hei sentään. Mä otan tänään rinssikan. Tuuli, sitten ottaa video, niin kai nyt otetaan video. Se itse sanoi kännivaiheessa video, niin... Itse otetaan video. Niin, se mikä mä käytän rinssikoita, koska ne on liian pienet, mulla on ne pursuunut mut tissit sieltä. Niin, mutta anna vaihepää. Mitä mä isokkää? Niin, mutta siis... Ihanaa, varsinkin kun laitettaa Facebookiin, mä tapaan sut oikeesti Minna. Mä en enää ikin halua nähdä sitä. Millä tapas? Mä en enää ikin halua nähdä sitä. Mä tiedän missä sä asut. Mä tiedän missä sä asut. Tuuli, jos mä laitan silleen, tuolla mennelee nähdään sen. No sitten, mut muuten sä et laita, varsinkin jos joku muu näkee sen oikeesti. Mä oon tosissani. Sä et tiedä, Mä en halua kaikki tietää mun tisseistä, ne on liian isot, niin mahu mun rinssikoihin. missä kyllä meille jäädään. Tiedän, mä muistan sen talon. Mä muistan mennä sen bussilla, mä tiedän missä me jäädään. Miksi te kuvaatte kuvaa mua? Kuvaatte jotain muuta. Mä oon järkevät jutut. Tuuli järkevät jutut kännistä, joo. Siitä kun tuli sen yksi päivä, niin vittu. Mulla on mustat aivot. Ei kun ne oli pinkit, sä sanoit, että sun aivot on pinkki. Ei kun mustat. Ne oli ennen piikit. Niin, ne oli pinkit, sitten ne on mustat. Mä haluan nähdä sitä videoa, nyt lopetan merkille. Sun vaihtoehto on pinkki. Tää on mustaa. Se on sekään mustaa. Lindakin on fiiliksissä. Niin! Linda tietää ne biisit, se on hyvä. Oikein. Vasta biisi, mutta toi hyvä kohta. Niin. Mäkin tuun, jos joku jättää mulle jämät. Mä en osaa sammuttaa tätä. Ei, mä haluan nähdä ton video, mä haluan nähdä ton video. Nyt sä näytät alueesta. Näytä mulle sun video. Sä näet sen huomenna. Eikö myöhemmin illalla. Mä kuvaan vielä. Mä kuvaan vieläkin. Käy laukut rööki. Mun rööki tippu. Se on hieno uusi kangaskassi. Elementin. Hieno kassi. Tän sisällä näkyy Element. Mä rakastan tätä laukkuu. Minna, lopeta se video. Ja se on ihan tyhmä, kaikki videot kestää aina liian vähän aikaa. Tää on hyvä. Tää on kestänyt aika kauan, saatana. Tää- Kestänyt liian kauan.
pitää ottaa vähän kuvaa. Tuulilla on hometta pöydässä. Siellä on kahvia. Se ei oo mun hometta. Tuuli on likainen. Mä en asu. Mä sanon, että Tuulilla on tullut pöytään hometta kahvista. Asunto. Mä en tiedä kenen tää on. Koska niin, me ollaan jollain randomilla. Me murtauduttiin tänne kämppää, kattokaa. Ei mitään haju kenen tää on. Me vaan murtauduttiin tänne ja me päättiin pitää bileet täällä. Me aloitellaan tässä. Sitten me lähdetään vittuun täältä. Se korpsijutun, se olisi ollut parempi. Mä maistan korpsua. Maistuuko se kuukokseen? Harmi, että mä en haistanut mitään, kun mä olen nenätukas. Se haiskookseen, mutta se ei maistunut. Eli sillä ei katsi ottaa suihin se korpsu. Kädet on jäänyt. Ja varakko sä laitat jonnekin, mä tapaan sun. Jos sä laitat sen, niin mä maksan vaikka femmaan. Et kaikki näkee. Mä maksan sulle 50, että sä laitat. Mä maistan sen. Se on sit Tuuli tästä videolta toi sun lupaus sit 50 eurosta. Toi vissi. No niin. Mä heitän vissi. Se ei ollut vittu. Mä kuulen vaan valun tänne sit penkin puolelle. Tiedän, mä alkoin pitää. Linda on hyvä kuvaaja. Ai hood. Mistä sä sen tiedät? Mä päätän Se kuvaa tuolta alhaalta, että me näytettäis Älä! näkkeiltä. Ei vaan mun käsi on tässä. Kato koiraa. Vittu teilläkin. Mikä? Mä näen tälleen. Onko sun käskysormi pitempi kuin sun peukalo? On. Ei ole. On. Peukalo. Kato peukaloa. Kato mistä asti se menee. On vitun paljon pidempi. Mä katon tästä. Kato mun peukaloa. Ei, älä kato tästä. Peukalo on näin pitkä tänne asti. Ei. Onhan, tää on peukalo. Kato peukaloa. Mä liikutan peukaloa. Peukalo on tänne asti. Peukalo on pisin sormi. Pää kiinni, ketä ei kiinnosta peukaloa. Peukalo on oikeesti pisin sormi. Mä lupaan. Ei oo. Ei oo. Peukalo on tänne asti. Tähän näin. Tää koko homma on peukaloa. Peukalo on näin pitkä sormi. No vittu, Se on pisin sormi kaikista. Et ei ole mitään pidempää sormia kuin Vittu peukalo. huutti, että se tulee tänne. Ei Kato hän. se Letalle jämät. Ei hän. Kato. Minne jätän Letalle jämät? Joo. Nyt Mut on- peukalo on, mä lupaan, se on pisin sormi. Okei, meitä ei kiinnosta, on hiljaa. Kiitti Leta. No kun ei kiinnosta vittu peukalot. Silti te väititte vastaa. No niin, no mut kun ei kiinnosta, niin ei tästä on nyt alkaa mitään puhumaan enempää. Puhutaan mieluummin vaikka pikkurilleistä. Katsokaa miten hyvät pilvet on tulossa. Tämmönen lupaava No niin, sulla on sateenvarjoa. No sulla on sateenvarjo, niin mulla ei oo... Kuka ei pääse mun alle? Kuka ei pääse sun alle? Sateenvarjo. Mulla tykkää olla niinku alla, koska kuka ei pääse sen alle, niin tykkää olla sen päällä. No aika moni on päässyt mun alle, mut siis sitä... Niin, me ei päästä, niin. Sitä mä tarkoitan, mut siis silleen, että ette pääse sateenvarjon alle. Te ootte niinku sateessa kaikki. Katsotaan sen jälkeen, kun mulla on hakattu tätä viety sun sateenvarjoa. Ei Niin me sitä halua päätetään. hakkaa Sä jäät mua. Töölahteen Mä yksin. Me ollaan kaikki jää tiistin sateenvarjolla silleen Ei Tuuli me olla, makaa. ei me olla menossa Töölöllä. Mihin me ollaan menossa muuten? Pajasaarella. Johonkin stadiin, mutta ei me mennä sinne, missä on yhtään porukkaa. Totta kai me mennään sinne, missä on porukkaa. Siellä ei saa tietysti yhteyttä kenenkään. Käy kun mä käyn kuseella, ei saa kenenkään yhteyttä. Mä oon Ei, yksin me- siellä työllä. Ei kukaan mene yksin. Niin, mut ei saa yhteyttä kenenkään, kun yrittää soittaa, jos hävii vaikka toisesta. Ei me saada yhteyttä No kenenkään. me ei tehdä niin. Tiedätkö, me voidaan mennä ihan minne vaan muualle, kuin sinne, missä on vittu 1 000 000 ihmistä. No pitää käydä ainakin. Mut sit mennään jo. Kaikki on Rajasaaret, koska ilotuituksessa on Rajasaaret. Be